Moi! Renkaan kierrätys on Suomessa todella helppoa. Käytöstä poistetun renkaan saa palauttaa vastaanottopisteeseen, joita löytyy Suomen ihan jokaisesta kunnasta. Ja mikä parasta, se ei maksa mitään, koska kierrätysmaksu on maksettu jo renkaita ostettaessa. Suomen rengaskierrätys Oy. Renkaan kierrätys perustuu lakiin tuottajavastuusta. Sen piiriin kuuluvat esimerkiksi henkilö-, paketti- ja kuorma-autojen, mopojen, skoottereiden, moottoripyörien, mönkijöiden, mopoautojen, asuntovaunujen, peräkärryjen ja liikkuvien työkoneiden renkaat. Renkaiden tuottajien on huolehdittava renkaiden kierrätyksestä itse tai siirtää se tuottajayhteisön Suomen rengaskierrätys Oy:n hoidettavaksi. Suomen rengaskierrätys on perustettu 1995. Sen toimintaa valvoo Pirkanmaan ELY-keskus. Suomen rengaskierrätyksellä on 6 omistajaa. ARL Palvelu Oy, Bridgestone Finland Oy, Continental Rengas Oy, Goodyear Dunlop Tires Finland Oy, Nokian Renkaat Oyj, Oy Suomen Michelin AB. Renkaiden tuottaja on moottorikäyttöisen tai muun ajoneuvon tai laitteen renkaan valmistaja, maahantuoja tai pinnoittaja tai renkailla varustetun ajoneuvon tai laitteen maahantuoja. Kierrätysjärjestelmään on liittynyt yli 280 tuottajaa. Renkaan myyjä voi olla rengasliike, korjaamo, auto- tai koneliike, huoltoasema tai varaosamyymälä. Halutessaan ne voivat liittyä rengaskierrätyksen kierrätysjärjestelmään renkaan vastaanottopisteeksi. Tämä hoituu helposti tekemällä yhteistyösopimuksen rengaskierrätyksen kanssa. Tällä hetkellä vastaanottopisteitä on yhteensä yli 2900. Kuluttaja käyttää rengasta keskimäärin 6 vuotta. Suomen olosuhteissa puhutaan tietysti 2 rengassarjasta, kesä- ja talvirenkaista. Näin ollen yhdeltä autoilijalta tulee kierrätykseen keskimäärin 8 rengasta 6 käyttövuoden aikana. Käytöstä poistuneet renkaat voi palauttaa maksutta mihin tahansa vastaanottopisteeseen, mutta muistathan, että renkaat tulee olla poistettu vanteilta, mutta mikäli ne ovat edelleen vanteilla kiinni, niin niiden vastaanotosta tulee sitten neuvotella erikseen kunkin vastaanottopisteen kanssa. Ja lähimmän vastaanottopisteen löydät kätevästi rengaskierrätyksen karttapalvelusta. Suomessa kerätään vuosittain käytöstä poistuneita renkaita noin 50 000 tonnia. Operaattori Kuusakoski Oy kerää renkaat vastaanottopisteistä ja kuljettaa ne sieltä jatkokäsittelyyn. Kerättyjen renkaiden hyötykäyttö on lähes 100%. Suurin osa renkaista menee materiaalihyötykäyttöön, energiahyötykäyttöön, sementtiteollisuuteen, muuhun hyötykäyttöön ja vaikkapa tällä tavalla uudelleen pinnoitettaviksi. Renkaat jatkavat kulkuaan esimerkiksi kaatopaikan pinnan rakentamisessa sadevesien ohjailuun, ratsastusmaneeseissa antamassa joustavuutta, teollisuuden ja maatalouksien vesien puhdistuksessa, räjäytyssuojissa eli täkkäysmatoissa estämässä kivien lentämistä kallioräjäytyksissä ja tällaisena granulaattina antamassa joustoa tekonurmikolla. Suomen rengaskierrätys Oy on edelläkävijä Euroopassa renkaiden tuottajavastuun hoitamisessa. Tämän on mahdollistanut rengastoimialan saumaton yhteistyö rengaskierrätysasioissa sekä operaattori Kuusakoski Oy:n kanssa tapahtuva jatkuva tutkimus- ja kehitystyö uusien käsittelymenetelmien ja hyötykäyttökohteiden löytämiseksi. Tällä varmistetaan, että Suomen rengaskierrätys pysyy alansa huipulla jatkossakin. Suomen rengaskierrätys Oy.